Ja moro vaan kaikille, minä olen Trainpan ja tänään me tehdään jotain hyvinkin... Hei, pois, et osaa, nyt häivyttää mun video, Eli moro vaan kaikille, tänään kuvataan ton Iine Hyppian ja Vanian Kautsu kanssa kaikkia. No niin, nyt se taas sotkee tällä. Mut joo, me nähdään nyt. Eli tosiaan me ollaan nyt Haminan vanhalla rautatieasemalla ja nykyisellä linja-autoasemalla ja täällä on joten nyt käydään varmaan me mennään pelaa Pokemon Go:ta ja tullaan sitten kun täällä on busseja. Eka bussi spotattu. Niin on meni. No joo, tuleeko se nyt sitten laituriin sitä varten, kun se lähtee kohta? Joo. Se voi olla Hamina kotka bussi. Äsken se oli kotka Hamina, mutta se on siis nyt tullut Hamina. Eli... Mm. Ja oli kakkoselle, eikö kolmoselle tullut? Mennään täältä Haminan linja-autoasemalta ja vanhalta rautatieasemalta niin Haminan ratapihalle ja sen kautta. Eli tässä ollaan Haminan ratapihalla. Niin tosiaan se juna lähti etuajassa, jonka vuoksi me ei ehitty tänne, vaikka me ehitti tänne kuosakaan mennessä, mikä on suoranainen ihme, koska meillä oli kaksi minuuttia vähän reilut. Niin me juostiin Haminan keskustasta tänne, tai ihan just, no osa matkasta juostiin. Osa käveltiin. Joo, elikkä, mutta niin, se juna tosiaan lähti etuajassa. Me toivottavasti päästään vielä tämän viikon aikana kuvaan junaan, mutta se on hyvin epätodennäköistä, että me päästään, joten no, mutta tässä nyt taas on ratapihaan. Niin. Että ainakin me ei joskus toistettumaan tän. No niin, löydettiin vähän parempi paikka tässä Haminan ratapojan pohjoispuolella. Että jos tää oltais nyt tässä se juna kuvattu.